Jukurit Sport liigaottelu Ikioma Areenalla päättyi kotijoukkueelle 5-0 pöydän ääressä. Vaasa Sportin päävalmentaja Risto Ruffe ja kotijoukkueesta Marko Kauppinen. Ripa, aloitetaan sinun ajatuksella. Onnittelut. Onnittelut kotijoukkueelle oli parempi tänään, että meillä oli kolmas peli viiteen päivään ja sitten tuosta Asplund ja Wigren, jotka on isossa roolissa molemmat pelaajat ollut meillä, niin ei nyt loppu polttoaine kyllä, että toiseen erään asti ihan hyvin oltiin pelissä kiinni, mutta oltaisiin tarvittu siinä maali, joka olisi energisoinut meitä, mutta maali jäi tekemättä ja kotijoukkue sitten karkas voitto. Mako, 5-0 maistuu varmasti kotijoukkueelle edes. Totta kai voitto lämmittää. Pitkästä aikaa 3 pisteen voitto joukkueelle ja tälle kaupungille, seurayhteisölle, niin iso juttu. Erikoistilanne pelaaminen tänään 5-2 kummallakin joukkueella, mutta teillä YV ja AV toimii. Tänään ne toimii ja totta kai niihin ollaan vähän työstetty asioita, mutta tyytyväinen pitää olla, että ne on kuitenkin iso osa tätä lajia ja niissä ratkotaan paljon pelejä. Minkälainen valmistautuminen tähän peliin teillä oli? Hyvä valmistautuminen. Muutama pelaaja siellä, Martin Tsiekas, hyvää haastoa siellä ja sitten tietysti tuo puolustuspäin AV-pelaaminen, kyllä se hyssy taas kumia söi. Joo, kyllä se moraali, mikä hänellä on niin kuin syödä sitä kiekkoa, niin on ensiluokkaista ja tekee sellaista niin sanottua näkymätöntä työtä kyllä joukkueelle ja voittaa pieniä juttuja. Mara hyökkäyspäässä tosi vaarallinen koko ajan ja erittäin hieno rohkea esitys häneltä. 5-0 kotijoukkue Jukureille. Kiitoksia tästä illasta.